Joo, kiitos vaan Ossi-Salin tässä. Ja omalla tavalla aina kukin toimii. Tämä, mitä tässä niin kuin ekana pyydettiin, että kun olet istunut sen aika kauan, että tehtäisiin ikään kuin jonkinlainen taukojumppa, että jaksatte niin kuin sit seurata. Ja sitten mä rupesin niin kuin miettimään siltä pohjalta, että ehkä jotain sen tyylistä, mutta kuitenkin erittäin minimalistisella tavalla. Ja tämä toimii samalla myös niin kuin johdantona sitten siihen varsinaiseen niin kuin aiheeseen. Ja tämä koko tämä juttu, tämä pieni kokeiluharjoitus, johon teitä pyydän niin kuin ystävällisesti motivoitumaan, niin perustuu semmoiseen taitoon, josta te kaikki olette erittäin hyviä. Jota ilman te ette olisi täällä. Ja se on hengitys. Ja nyt mä pyytäisin tässä vaiheessa, niin kun, jos jaksatte, niin hetkiseksi niin kun nousemaan. Niin ihan niin kun rennosti vaan pysty asentoon siihen. Ja vaikka tässä nyt on tätä teknistä huminaa, niin ihan hengitätte. Jatkatte siis hengittämistä, mitä olette tehneet koko ajan. Mutta nyt ikään kuin vähän niin kuin kuuntelette sitä, että minkälainen teidän niin kuin oma hengitys on. Ihan joitakin niin kuin hengenvetoja. No niin, kiitos. Ja nyt teillä useimmilla on vierustoveri siinä vieressä, jos ei ole ihan lähellä, niin sitten vaan kuuntelette itseänne. Ja ideana nyt on se, että esimerkiksi vaikka oikealla puolella olevaa henkilöä seuraatte siinä mielessä, että pystyttekö tavoittamaan niin kuin hänen hengityksensä, että miten hän hengittää. Jos pystytte sen kuulemaan, niin yrittäkää niin kuin hengittää samalla tavalla. No niin, kiitos. Eikä se tässä massatilanteessa riittänyt näin. Ja nyt haluaisin niin kuin kuulla, että kuulitteko te toisen ihmisen hengitystä? Aika hyvin. Nimittäin täällä kuitenkin on tätä teknistä, niin kuin, voitte istua, olkaa hyvät. Kuitenkin tämmöinen tekninen niin kuin ääni täällä vähän mietitytti, että onnistuukohan tämä millään tavalla. Ja eikä siinä mitään, että tämä onnistuu miten onnistuu. Siinä on ehkä tiettyä semmoista metaforaa, kun mehän ripustaudutaan niin kuin teknologiaan ja se tulee niin kuin aika monella tavalla niin kuin meidän niin kuin toimintoihin mukaan ja meidän väliin ja muuta, niin heräsi tuossa istua semmoinen ajatus, että onko tässä ikään kuin tämän teknologisen humun keskellä ikään kuin mahdollisuus enää kuulla toisen ihmisen hengitystä luonnollisesti. Joo, no niin, se oli tämä minimalistinen johdanto tähän sitten Laurean osuuteen ja jatketaan siitä sitten. Videon, jossa meidän opiskelijat ovat tehneet tästä asiakaslähtöistä ohjauksesta, ja me jäätiinkin tuossa edellisessä puheenvuorossa tutkimustulosten esittelyssä heräsi se kysymys, että missä on asiakas. Ja me on nyt yritetty paneutua tässä meidän opetuspilotissa juuri siihen, että miten se asiakkaan näkökulma ja ääni tulee kuulluksi.
Oletko miettinyt tuota lääkityksen lisäämistä sitten? Mä en tiedä oikein auttaako se koko lääke. Niin, miksi sä niin ajattelet? Kun mä oon syönyt sitä, silti tuntuu, että on hirveän huono olla koko aika. Okei, no toi on, joo, noin voi tietenkin ajatella, että se tuntuu vähän huonolta, mutta eikö se ole kuitenkin parempi, että sitten sua ei ahdista niin paljon? No ehkä. Niin. Aivan, että jos me nyt kuitenkin vähän lisättäisiin sitä lääkettä ja katsotaan. No sitten tuolla akliklinikalla tai halusta sinne mennä? En oo käynyt. Okei. No pitäisikö sun sinne sitten mennä akliklinikalle vähän juttelemaan tuosta päihdeasiasta ja antakussa ainakin on kuullut, että voisi esiin olla. Niin. Mä vähän vierastan sitä ajatusta akliklinikasta. Okei, miksi? No, mä en ehkä koe, että mulla on semmoinen niin päihdeongelma, että mä tarvitsen päihdehoitoa. Niin. Se on kuitenkin semmoinen paikka, mikä nimenomaan olisi tarkoitettu semmoisille, jotka käyttää alkoholia vähän runsaammin. Että siellä ne osaisi ainakin neuvoa sulle vähän paremmin, että miten voisi tehdä. Joo. Ja tauttaisi. Joo. Moikka. Moi. Miten sun menee nytte? No, viime aikoina on mennyt aika huonosti. Okei. Siellä on ollut jotain, mikä ei ole ollut kovin hyvin. Joo. Mä oon aina huonosti voinut. Musta tuntuu, että on tosi vaikea lähteä ulos kotoa ja saada niinku niitä asioita hoidettua. Et enimmäkseen on sinne kotiin eristäytynyt ja on niinku tosi kova ahdistus päällä koko ajan. Niin. Että se on nyt ahdistanut paljon. Joo. Enemmän se, kuin aiemmin. Joo, se jotenkin pahenee nyt koko ajan vaan. Missä sä oot huomannut, että missä tilanteissa ahdistaa enemmän? Joo. Ja sen lisäksi mulla on ehkä tullut viime aikoina juotua nyt pikkasen enemmän kuin aikaisemmin. Kyllä. Mä luulen, että se, mä oon huomannut, että se ehkä saattaa pahentaa sitä myös. Niin. Että sä tavallaan, sua on ahdistanut niin paljon, niin sä oot sitten juonut. Joo. Enemmän myös. Joo, se helpottaa siinä kohtaa sitten. Mm. Mutta sitten seuraavana päivänä, kun on kova krapula, niin sitten on vielä pahempi ahdistus. Aivan, eli se hetken helpotus tulee siitä. Ja sitten kuitenkin se on aamuna, niin ei olekaan hyvä olla. Joo, kyllä. Okei. Mitä muita keinoja sulla on ollut lievittääksesi sitä ahdistusta? No niin, otetaan taas tämmöinen kysymys tässä välillä. Mä en huomannut heti, että se on seinän takana tai selän takana tuossa.
Joo, aika... Tai hetkinen, oliko tämä nyt, että laureasta on täällä vähän useampi ihminen paikalla? Te olette opiskellut tätä, näkyykö se nyt tässä? Joo. Mahdollisesti. Joo, mutta hei, siirrytään sitten eteenpäin niin vähän tarkemmin näihin kysymyksiin. Niin nyt Soile, tulisitko tänne ja Ossi, tulisitko tänne ja sitten Laura Ainet, niin terveydenhoitaja, tulisitko tänne ja sitten Marleena Lempiäinen, sosionomi, tulisitko tänne. Niin käydään vähän läpi, että mitä siellä Laureassa oikein on tehty ja miksi. Niin aloittaisitko Soile ja kertoisit, että mistä teillä nyt oikein lähti tarve tämmöiseen toimintaan? Eikö tämä oli opetuspilotti tavallaan? Joo. Joo, eli meidän osahankkeessa oli tavoitteena kehitellä näitä innovatiivisia malleja tähän pedagogisia malleja elinikäisen oppimisen tarpeisiin. Ja itse asiassa niin meillä on, me tutkijat opetamme tässä ylemmässä ammattikorkeakoulututkinnossa. Ja se, missä tämä nousi, tämä ajatus, että meidän pitää kehittää tämä asiakaslähtöistä ohjausta ja vuorovaikutusta, lähti oikeastaan liikkeelle yhdestä kahdestakin asiasta. Yksi oli sellainen, että me pidimme opetusta itse asiassa Ossi Salinin kanssa, niin teetimme kerran tunnilla tällaisen harjoituksen, jossa opiskelijan piti havainnoida sanatonta viestintää. Ja sen jälkeen nämä opiskelijat monta kertaa palasivat tähän harjoitukseen ja sanoivat, että tämä on oleellista. Ja siitä lähdimme sitten miettimään sitä, että miksi se on oleellista. Samaan aikaan sitten tässä COPE-hankkeessa tai tämän tiimolta tuli esiin tämä asiakaslähtöisyyden käsitteen epäselvyys. Ja siitä saimme selville sitten sen, että siitä puhutaan ainakin kahdessa merkityksessä. Toinen on asiakaslähtöiset palvelut, ja tämä korostuu tässä julkisessa keskustelussa, mutta sitten tämmöinen asiakaslähtöinen vuorovaikutus, siitä ei oikeastaan puhuta, ja se oli se asia, mitä me haluttiin lähteä kehittämään ja tutkimaan. Ja sitten meillä oli myöskin tavoitteena, että me yhdistämme tähän simulaatiopedagogiikkaa. No sen seurauksena me sitten lähdettiin kehittämään niin kuin tämmöistä opetuspilottia, jossa eka vaiheessa koottiin ryhmäopiskelijoita ja sitten myöskin opettajia muilta koulutusasteilta. Ja lähdettiin opettamaan ratkaisukeskeisen ohjauksen ja motivoivan haastattelun taitoja. Perehdyttiin myöskin siihen, miten niitä opetetaan. Ja se oli erittäin hyvä semmoinen oppimiskokemus, eli me lähdimme heti siitä, että nämä pitää videoida ja näistä videoista täytyy keskustella. Ja meillä oli moniammattilainen opiskelijaryhmä, joka myöskin kertoi, miksi näitä taitoja ei käytetä työelämässä, mikä estää sitä ja mikä on heidän ammattinsa näkökulma tähän asiaan ja miksi tämä ja tämä asia on tärkeä siinä heidän työssään. No, tämä jatkui sitten niin, että me sitten pidettiin tämä seuraava sitten tutkintoon johtavassa koulutuksessa. Ja edelleen kiinnitimme huomiota useisiin asioihin, ja tässä ryhmässä oli paljon terveysalan opiskelijoita, jotka kertovat sitä, että heillä ei ole mahdollisuus heidän omansa työnsä puitteissa tehdä näitä asioita sen vuoksi, että siellä on niin tiukat aikarajat ja niin suoraviivaiset prosessit. No kolmas on sitten tämä, missä nämä meidän opiskelijat nyt on tänä vuonna. Ja siinä olemme kehittäneet tätä sillä tavalla, että me ollaan otettu käyttöön myöskin tämä, että me katsomme näitä opiskelijoiden omaan työelämään perustavia asiakastapauksia pienryhmissä ja keskustelemme niistä ja keskustelemme myöskin oppimisesta. Et tässä vaiheessa nyt olemme. No kiitos. Laura, sä oot terveen. Kumpi teistä oli nyt Laura? Hei, sinä. Minä. Joo, me ei ehditty tavata ennen. Niin toi, sä oot terveydenhoitajana työllisyyspalvelussa. Joo, tällä hetkellä. Joo. Niin miten sä voit sun työssä käyttää, tai miten se sun työ muuttuu, jos sä käytät tämmöistä motivoivaa asiakashaastattelua siinä? No tämänhetkisessä työssä mulla asiakkaat on aika moniongelmaisia, pitkäaikaistyöttömiä, vaikeasti työllistyviä, niin aika vaikea nähdä, että mä voisin tehdä ollenkaan sitä työtä, jos ei siinä olisi se motivoiva niin kuin työskentelyote siinä taustalla. Et nimenomaan, ja se asiakkaalla on tosi paljon niin kuin huonoja viranomaiskokemuksia terveydenhuollosta ja sosiaalihuollosta ja niin kuin vähän joka puolelta, niin ihan avainasemassa on se motivointi ja yrittää kääntää sitä asiakasta näkemään niin kuin asiat vähän eri valossa. Joo. No miten sä oot kokenut, tuossa Soile äsken totesi, että on niitä estäviä tekijöitä, niin miten sä oot ottanut hanskaan niitä?
että ne ei enää estäisi? Mitä ne on ja miten sä torjut niitä? No ehkä täytyy vaan sit niinku priorisoida tavallaan, että mitä asioita voidaan lähteä niinku edistämään, että kartoittaa ja tunnistaa ne asiat, mitkä on ne tärkeimmät, ja sitten lähtee sitä etenemään. Et meillä on tunnin tapaaminen asiakkaan kanssa, ja siinä ei ihan hirveästi kerkeä välttämättä. Sitten vaan hyväksyy, että osa jää, ehkä sitten osa asioista jää sit vähän vähemmälle huomiolle, tai niihin palataan sitten joskus myöhemmin. Mut että, ja sitten sen, että tietysti pitää tunnistaa, että mitä se asiakas itse haluaa, että jos hän on niinku suuri vastarinta, niin se on turha lähteä niinku motivoimaan mihinkään, että tavallaan tarttuu niihin, mitä hän itse näkee tärkeinä ja haluaa lähteä viemään eteenpäin, niin niihin sitten tarttuu. Kiitos. No, Marleena Lempiäinen, sinä työskentelet sosionomina ja mulle kerrottiin, että sä oot myös tämmöinen motivoivan haastattelun kouluttaja, eikö niin? Joo, kyllä. No, mitkä näistä niinku haastattelun taidoista on sitten niinku kaikista vaikeimpia oppia? No ehkä toi heijastava kuuntelu, mikä on sitä, että reflektoidaan sitä asiakasta. Eli se, että mitä hän tuottaa, niin miten minä sen kuulen, eikä niin, että mitä sen luulen, mitä hän tarkoittaa. Eli nimenomaan se, että kuunnellaan aidosti, mitä se asiakas sanoo, ja reflektoidaan niitä tärkeitä pointteja, mihin halutaan syventyä siinä asiassa. Sitä asiakkaan näkökulmaa myös laajentaen, että hän saa itse pohtia niitä asioita, eikä niin, että me neuvotaan tai että me leimataan niitä asiakkaita, potilaita. Ensimmäinen, siis nyt minun on taas pakko paljastaa näitä omia ymmärrykseni vajauksia, niin ensimmäisen kerran, kun mä kuulin tästä motivoivasta haastattelusta, ja siis mä oon opiskellut sairaanhoitajaksi itse joskus vuonna, mä oon valmistunut vuonna 1976, niin sen kokemuksen perusteella, tätähän tämä meidän työ on, että mitä uutta tässä nyt on? Ja se on vissiin aika yleinen harhaluulo, että me osataan tämä jo. No siis ei se harhaluulo ole, että kyllä tämän kirjankin kirjoittajat Miller ja Rolnik on todennut sen, että tämähän on jotain sellaista, mitä me tavallaan jo tehdään. Ja sitten vaan se, että mikä erottaa ammattilaisen ja maallikon tämän tekemistä, on se, että me tehdään tätä tietoisesti. Me treenataan tätä tietoisesti, me harjoitellaan ihan mitä tahansa muutakin ammattitaitoa. Myös se puhuminen ja kuuntelu on sellaista, mitä täytyy treenata ihan esimiesten johdon työntekijöiden kaikilla tasoilla. No voiko sitä jotenkin muuten treenata sitten kuin videointien avulla tai tämmöisten harjoittelujen avulla? Tai mitä sä suosittelet? Siis no meillä on ainakin rikosseuraamusalalla on käytössä tämmöinen havainnointi. Eli havainnoidaan myös kollegoja siinä ihan aidoissa asiakastilanteissa. Voidaan ottaa työpari niihin tilanteisiin mukaan, että hän havainnoi meitä, miten me ollaan siinä asiakastilanteessa läsnä. Eli voi siis videoida myös. Voidaan pitää tämmöisiä, meillä on tulossa learning cafeet myös meille alalle, että opetetaan sitä kautta ja kerrataan niitä taitoja. Monenlaisia keinoja. Niin, ja se varmaan kyllä edellyttää sitten sen toisen ammattitaidon kunnioittamista myös varmaan, ja semmoista työtoverien kesken luottamusta, että ainakin tuntuisi, että siinä aika haavoittuvassa tilanteessa on, jos on tämmöisen havainnoinnin alla. Kyllä näin on, ja myös johdon tukea siihen. Tarvitaan, että ylipäänsä näihin koulutuksiin tullaan sillä mielellä, että halutaan oppia, eikä niin, että tullaan sillä samalla mentaliteetillä kuin asiakkaatkin, että on pakko tulla. Että kyllä se vaatii sen myös sen sisäisen motivaation työntekijöiltä, ja myös siihen kannustamisen. Joo, kiitos. No sitten Ossa, sinä olet yliopettajana Laureassa ja sun pohjakoulutus on psykoterapeutti. Ei siis fysioterapeutti, kuten me huomattiin äskeisestä taukojumpasta, eikö niin? Niin, tai se on niinku toinen ammatti, niin että yliopettaja. Selvä. Se. Joo. Mitä sun näkökulmasta tämä haastattelu, tämä motivoiva haastattelu, havainnointi, miten ne niinku liittyy sun työhön? Miten sä koette niin mikä tässä on muuttumassa? No sanotaan näin, että tämähän on erittäin geneerinen, niin jos puhutaan vaikka jostakin ratkaisukeskeisyydestäkin, joka sana sinänsä on hirvittävän huono kuvaamaan sitä ideaa, mutta niin kuin, nämä on sen tyyppisiä ikään kuin taitoja, jotka on mun mielestä sovellettavissa hyvin erilaisiin niin kuin ympäristöihin. Eikä näin sinänsä ole niin kuin mitään mystistä. Ne on vaan niin kuin sellaisia, jotka niin kuin ikään kuin tiedostaen voi ikään kuin ottaa käyttöön. Ja mun mielestä esimerkiksi jos miettii vaikka tätä motivaatiota, niin kyllähän se on työelämän kysymys, mutta se on myös opiskelukysymys, se on myös henkilökohtainen kysymys omassa kehittymisessä. Se voi olla jopa yhdyskunnan tasolla tapahtuva asia, että miten me motivoidaan asukkaita vaikuttamaan oman alueensa kehittämiseen. Että kyllä se liittyy hurjan moneen seikkaan. Joo, eli siinä
tavallaan niin kuin tämä ei ole vain sitä työminää, vaan tämä on niin kuin koko minää, mitä tässä voi kehittää. Miten sitten, onko tämä niin kuin ongelmakeskeinen lähestymistapa vai mikä tämä on? No, ongelmakeskeinen lähestymistapa tämä ei ole, että me nimenomaan halutaan niin kuin siirtää sitä, no tässä tulee nyt se ratkaisusana. Eli jos puhutaan niin kuin ratkaisukeskeisyydestä, niin sehän syntyy nimenomaan tämmöiselle vaihtoehtoisille ongelmakeskeisille niin kuin lähestymistavoille ja ongelmakeskeisille puheelle. Mutta ratkaisukeskeisyydessäkin on tosiaan kyse enemmänkin niin kuin liikkeelle lähdöstä ja edistymisestä ja niin kuin tämän tyyppisistä asioista. Ei niinkään, että pinnallisesti ikään kuin ratkaistaan asioita jotenkin teknisesti, että se ei useinkaan ole niin kuin mahdollista. Eli nimenomaan me puhutaan mieluummin sit ikään kuin mahdollisuuksista, minne ikään kuin ihmiset voi lähteä siinä omassa elämänsä muutoksessa niin kuin liikkeelle. Ja puhutaan niin kuin siitä, että millä tavalla me voidaan auttaa ihmisiä tukemaan, niin kuin ratkomaan ja parantamaan itse ikään kuin omaa elämäänsä. Ikään kuin tämmöisiä välineiden niin kuin tarjoamisia. Ei me tarvita ratkaisuja, me tarvitaan enemmänkin niin kuin välineitä sille, että miten ihmiset voi ikään kuin sitä omaa elämänsä missäkin asiassa. On se sitten päihdeongelma tai joku tämmöisen elämäntapaan liittyvä tai sosiaalisiin kysymyksiin tai parisuhteeseen liittyvä asia. Te olette jossakin vaiheessa todennut, että tässä on ihan tämmöistä niin kuin uudenlaista strategista ajattelua, niin mitä se voisi olla? Se strategia voidaan tietysti määritellä monella tavalla, että täälläkin on strategista tutkimusta, mutta me ehkä ajatellaan sitä enemmänkin sillä tavalla, että se on semmoista joustavaa ajattelua, kun meillä on ikään kuin kirkkana semmoinen arvolähtökohta, esimerkiksi vaikka itsemääräämisoikeuden kunnioittaminen ja se ajatus siinä, että jokaisella on kuitenkin niin kuin riittävät resurssit jokaisella ihmisellä niin kuin parantaa omaa elämäänsä, niin siihen voidaan päästä niin kuin eri tavoin. Että vaikka me opiskellaan niin kuin joku tietty tämmöinen niin kuin menetelmä, vaikka motivoiva haastattelun ikään kuin tekniikka tai vaikka ratkaisukeskeisen keskustelun tekniikka, niin siitä pitää pystyä ottaa niin kuin myös välimatkaa. Eli se strateginen ajattelu on enemmänkin sitä, että tutkitaan sitä tilannetta koko ajan siinä asiakastilanteessa. Ei ikään kuin katsota sitä sillä tavalla niin kuin tiukan teorialähtöisesti, koska ne on aina jotenkin niin kuin vajavaisia. Reaalielämä niin kuin tulee aina jotenkin niin kuin toisenlaisena vastaan usein. Eli strateginen ajattelu on nimenomaan sellaista luovaa sen tilanteen analysointia tässä ja nyt. Ja myös rohkeutta siinä, että voi luopua ikään kuin joskus oikeaoppisesta lähestymistavasta. Ei, tämä on tosi kiinnostavaa. Kiitos. Nyt kuulkaa, kiitos, te olette heränneet. Tai olette aina ollut hereillä koko ajan. Mutta täällä on hirveän hyviä kysymyksiä. Sopisiko tämä esimiehen alaisen vuorovaikutuksen? Mitä mieltä olette? Erittäin hyvin. Ja meidän alalla myös opetetaan esimiehiä ja johtoa käymään näitä keskusteluja alaisten kanssa. Joo. Haluaako joku täydentää vai siirrytäänkö seuraavaan? Elikkä musta tuntuu itsestä ainakin niin kuin alaisena, että tämähän voisi olla tosi kiva esimiehen kanssa nimenomaan tällä tavalla asioita pohtia. Joo, itse asiassa kommentoin, että meillä oli tässä opintojaksolla tosissaan hyvä tämmöinen videokeissikin, oli tästä nimenomaan, miten motivoidaan alaista näihin sähköisten palvelujen käyttöön ja ohjaamiseen, ja se oli kyllä loistava. No sopiiko tämä kaikille asiakasryhmille? Joo. Mä oon valmistunut 2002 laureasta, että siitä on aika pitkä aika. Mä oon tehnyt terkkarina ja sairaanhoitajana töitä ja erilaisissa paikoissa eri-ikäisten kanssa, lapsista, vanhuksia. Kyllä mä ainakin koen, että se soveltuu ihan kaikkeen. Aika vaikea nähdä, että miten hoitotyötäkään voi tehdä, jos ei sieltä löydy sitä asiakkaan omaa motivaatiota siihen itsensä hoitamiseen. Että kyllä se on mun mielestä aina se kaiken A ja O. Et asiakkailla tänä päivänä varsinkin vielä, niin heillä on hirveän paljon niin kuin tietoa itsellään jo valmiiksi. Eli se semmoinen vanha-aikainen, että jotenkin minä ammattilaisena nyt kerron sinulle nämä asiat, niin yleensähän asiakkaat tietää jo kaiken. Että tavallaan asiakkaan rooliksi mun mielestä niin kuin jää motivoida häntä, vaan miten hän sitten pystyy ottaa käyttöön jotain keinoja, että hän sitten pystyy sitä tietoa sinne käytäntöön sitten viemään. Niin, vielä semmoinen täydennys, että
ettei korostu ikään kuin liikaa siis ikään kuin semmoinen toimintaan liittyvä ikään kuin motivoituminen. Että mehän niin kuin pelataan koko ajan niin kuin semmoisen niin kuin, toiminnan motivaation ja sitten toisaalta hyväksymisen niin kuin ulottuvuudella. Et on tietysti asioita, jos miettii ulkoisesti ihmisiä, että on semmoisia elämäntilanteita, missä ei niin kuin välttämättä niin kuin ole ihan mahdollista heti, että tapahtuu jotain ulkonaisesti, mutta sitten niin ikään kuin tämä suhteen muuttaminen ikään kuin siihen asiaan, johonkin ongelmalliseen asiaan, niin sekin on tähän aihepiiriin kuuluva ikään kuin juttu, että jos ei muualla voi ikään kuin tapahtua, niin voi ehkä tapahtua sitten kuitenkin siinä suhteessa siihen asiaan suhtautumisessa. No, sitten myös kuulijat haluaa tietää, että minkälaista palautetta opiskelijoilta on tullut. Miten opiskelijat on kokenut? Onko oltu avoimia, onko oltu rehellisiä? Miten tämä on toiminut niin kuin käytännössä siinä opiskelussa? Joo, täytyy sanoa, että lähtökohtaisesti palaute on niin kuin, myönteistä. Se, että meillähän nyt korostui tässä se, mikä ei sinänsä välttämättä liitty simulaatiopedagogiikkaan, mutta joka me otettiin mukaan, oli juuri nämä videoinnit, koska olemme sitä mieltä, että ihminen oppii parhaiten, kun tarkkailee omaa toimintaansa. Ja siihen opiskelijat ovat suhtautuneet niin kuin lähes niin kuin kaikki myönteisesti. Jotkut sanovat, että jännittää, mutta se ei ole ollut mikään kynnyskysymys. Siinä on minun mielestäni niin kuin tässä yleensä ammattikorkeakoulutustutkinnossa hankaluutta, joka tulee opiskelijoidenkin niin kuin, palautteessa, että meille tulee opiskelijat, on aika eri tilanteissa, kun he tulevat, että jotkut ovat opiskelleet näitä täydennyskoulutuksessa, jotkut ovat ehkä opiskelleet perustutkinnossa, mutta lähtökohtaisesti suurin osa ei ole opiskellut näitä taitoja. Ja tässä on vaihtelevuutta myöskin niin kuin koulujen välillä, ja voi olla jopa, että jonkun koulun tutkinnon sisällä joku opettaja, joku ei. Eli tästä tulee tämä meidän suuri missio viedä tänne koulutukseen peruspalikaksi. Mutta se, että voittopuolisesti myönteistä, tästä tuli nyt viimeksi palautetta, että ei keskitytty niin kuin esimiesalaissuhteisiin, jonne se todellakin sopii hyvin. No, opetus on siinä mielessä niin kuin tavallaan, mikä tässä niin kuin ehkä tulee palautetta niin kuin esimieheltä kohta, että tähän menee hyvin paljon aikaa, koska opiskelijat saavat tässä yksilöllistä ohjausta. Eli he saavat palautetta siitä, mitkä heidän taitonsa ovat, ja se on vähän erilaista kuin se, että pidetään jotain luentoja verkossa. Yleensä on tullut sellaista palautetta nyt viimeksi, että vien tämän mieleni työhön, ja miksi tätä ei ole kerrottu mulle jo siellä opintojen alussa. Kummatkin motivaa haastattelu on kehitetty jo 1990-luvulla, ratkaisukeskus vähän myöhemmin. Ja nämä on niin kuin tutkittu näyttöön perustuvia menetelmiä. Tässähän me ollaan yhdistetty kolmea eri lähestymistapaa, että meillä on ollut nämä ja sitten tämä neurolinguistinen programmin eli NLP myös. Sen verran, että ratkaisukeskeisyyden juuret on kyllä vähän varhaisemmat, mutta tässä on niin semmoinen mielenkiintoinen. Että nyt mä mainostan semmoista artikkelia, Psykologialehti, seuraava numero toukokuussa, taitaa olla tämän vuoden ykkösnumero, niin siinä on Soilea mun artikkeli, mistä tätä teoriapohjaa muun muassa käydään läpi. Ja näitä ikään kuin näitä taustoja ja yhtymäkohtia, että kummassa, näissä on tosi paljon sukulaisuutta motivoissa haastattelussa ja ratkaisukeskeisyydessä, mutta niissä on tiettyjä niin kuin eroja myös sitten, mutta nämä sopii tosi hyvin yhteen. Joo, kiitoksia. Nyt siis kyseessä on pedagoginen malli, jota voidaan monistaa ja ottaa käyttöön, ja siitä saa lisätietoa. Nyt eikö niin Soila, että sä pikkusen kerrot nyt tätä kokout vielä yhteen, joo, että mistä tässä on kysymys? Kyllä, joo. Niin te voitte, me kiitetään teitä ja Soila vielä lopettaa. Ja nyt sitten Soila on kokenut opettaja, hän tietää, että itseään kunnioittava luennoitsija ei riskeeraa syömään ehtimistä. Meillä on lounastauko tuossa 12 maissa alkaa. Mulla on muutama käytännön ohje tai asia vielä ennen sitä. Mutta Soila kertoo nyt, missä mennään, tai vetää yhteen. Me eteenpäin, joo. Pasi seuraava. Joo, tuossa on tosiaan nyt itse asiassa kuva siitä, kun meillä on tämmöinen pienryhmä purku tässä pari viikkoa sitten. Eli meidän mielestä meillä on tämmöinen uusi vanha innovaatio, on todellakin tämä käytännön asiakastilanteet, joita tarkastellaan, jotka niin kuin ohjaavat sen oikeastaan sen oppimisen juuri sille lähikehityksen vyöhykkeelle.
Ihan lyhyesti sanon tästä meidän koko osahankkeesta muutaman asian. Eli tämä oli meidän toinen pedagoginen kokeilu. Toinen ollut tämä sulautuva etiikan opetuksen malli, josta en sano sen tarkemmin muuta kuin se, että sen ydin on tämmöiset keskustelut eettisistä ongelmista. Ja tähän itse asiassa niin löytyy sitä meidän verkkojulkaisusta linkki tuonne UAS-journalin numeroon, jossa on kuvattu tällainen 5 opintopisteen kokonaisuus, jota voi soveltaa sitten tuonne myöskin ammatillisen koulutuksen ja myöskin ammattikorkeakoulututkinnon tähän alempaan tutkintoon. Mutta sen ehkä sanon tästä eettisestä osaamisesta sen verran, että se voi tuntua itsestään selvältä, mutta itse asiassa niin se tutkimusten mukaan se edellyttää, että etiikka nostetaan keskeiseksi asiaksi niin kuin siinä näkyväksi asiaksi opetussuunnitelmassa. Ja meidän niin kuin näkemyksen mukaan se on kokonaisvaltaista tämmöistä persoonallisuuden kehittymistä, jossa on mukana eettinen herkkyys, motivaatio, kriittinen ajattelu ja niin poispäin. No sitten meillä on ollut tämmöinen yhteiskehittämisen kokeilu perusterveydenhuollossa, jossa sairaanhoitajat tämmöisellä geriatrisessa kuntoutusosastolla lähtivät tekemään tällaista muutostyötä. Tämä lähti heidän aloitteestaan, me pidimme tämmöisiä dialogisia pajoja. No sitten meillä on myöskin nämä kyselyaineistot. Tässä ihan lyhyesti, tässä on nämä meidän keskeiset tulokset. Meidän mielestämme niin tämä ammatillinen kasvu on semmoinen yksi juttu, näkökulma tähän oikeastaan myöskin tähän muutostarpeisiin, osaamistarpeisiin vastaamiseen. Ja kun täällä nyt peräänkuulutettiin sitä asiakasnäkökulmaa, niin me olemme sitä mieltä, että juuri nämä vuorovaikutustaidot täytyisi olla niin kuin opetettuna kaikissa niissä koulutusohjelmissa, jotta päästään, koska niissä ei tule koskaan valmiiksi, mutta me hukataan hirveästi energiaa ja aikaa, kun ne puuttuu sieltä perustutkinnosta tai niitä opetetaan vaillinaisesti. No, tämä asiantuntijoiden laajentuminen, niin kyllä se suuri viitekehys on tämä monialainen yhteistyö ja palveluohjaus. Ja palveluohjauksessahan juurikin tämä asiakaslähtöinen ohjaus on tärkeää, ettei sitä asiakkaasta tulisi sellainen paketti, jota siirretään eteenpäin. No, integratiivinen pedagogiikka on meillä lähestymistavana tässä, ja siinähän yhdistetään eri tiedonlajeja, kokemustietoa, sosiokulttuurista, työelämän käytäntöön liittyvää tietoa ja sitten tämmöistä itsesäätelytietoa ja sitten myöskin teoreettista tietoa. Niin tämän opetuksen pitäisi olla sellaista, että siinä hyödynnetään kaikkia näitä lajeja ja sellaisia niin kuin, tiedonlajeja. Erityisesti nimenomaan tämä teoreettisen tiedon sitominen sen käytäntö on tärkeää, mutta myöskin nämä itsesäätelyn taidot, eli reflektiiviset taidot. Tässä ihan lyhyesti muutama sana meidän tulosten vaikuttavuudesta. No, nämä pilotit on vakiinnettu opintojaksoksi 2 meidän tutkinnossa tällä hetkellä, ja meillä on myöskin sitten tämmöinen juuri näihin geneerisiin osaamisiin liittyvä tämmöinen tutkinto, johtaminen ja kehittäminen sosiaali- ja terveydenhuollon muutoksessa, ja meillä onkin täällä opiskelijoita tästä ryhmässä tänään runsaasti paikalla. Näitä tuloksia on hyödynnetty nyt valtakunnallisessa asiakas- ja palveluohjauksen erikoistumisopintojen suunnittelussa, ja joka käynnistyy nyt lähiaikoina. No, sitten me on levitetty kyllä näitä palvelun integraatioon liittyviä tuloksia aika laajalti koulutuksessa. Ja puhuttu niistä. Sen lisäksi nimenomaan näitä pilotteja on levitetty työelämään. Eli tuossa nyt näkyy, missä me olemme niitä esitelleet. Tai sitten tulemme esittelemään tuo vanhuspalveluseminaari nyt on vasta tulossa. Ja tietenkin meidän toive on nyt niin, että kun on kirjoitettu ne tuohon poliisibriefiin, niin nämä nyt menisivät sinne koulutuksen ja työelämän tarpeisiin. Ja kirjautuvat sinne opetussuunnitelmiin ja sitten myöhemmin tavallaan sitten ihan käytännön työhön. Kiitoksia. Joo, kiitos Soile.